Seuraavana lähdemme Piritoriin. Torin nimi johtaa juurensa huumekaupasta. Piritori on rauhoittunut, mutta edelleenkin väki vaihtaa omistajaa tiettyä rahasummaa vastaan. Jukka, jukka, tikeä maistelen, pornoa katselen, vartin päästä on valmis, uuteen varmiin, oikeesti pillua tarvii, mulle kelpaa, nainen varmiin, penistä ineen, sit ikee, uuden tällin ja housuun mällin. Kävin pokkarin. Tämän näköinen hippis täällä lähdössä reissun päälle. Eikä tuu meistä kaatunut jo. Joko sitä nyt vois lähteä? No kyllä sitä vois lähteä. Tuommoisen leivän kun nyt sais, niin Niin. Potkurikone. Me tultiin Ruotsiin. Tää on kakkosterminaali. Ja mun pitää mennä vitoseen. Koska mä oon sen verran kova jätkä. Kovat jätkät menee sille vitoseen. Nää on lyhyemmät portaat kuin Helsingin metrotunneleissa. Aivan paska paikka. Tuommoisella junalla minä menen kohta. Tää mesta vaikuttaa tosi legitiltä, siis mä oon yksi jossakin metroasemalla NS. Ja täältä menee niinku metro Tukholmaan. Ja sitten terminaali 10. Ja sä sanoit, että 9 minuutin päästä, mutta mitä vittua, täällä ei ole ketään muuta ihmistä. Täällä on pelkästään valkokankaita, jos ei enää yhtään mitään. Terminaali 5 ja 21.40. Kello on tällä hetkellä vartin yli, mutta se on ruotsi aikaa. Muutenkin tämä ruotsi, aivan paska paikka, en tykkää ollenkaan. Ruotsalainen metro on muuten keltainen. Ruotsalaiset on miettinyt kaiken loppuun asti, että esimerkiksi hississä kuuluu lintujen kaunista helinää. Arvatkaa kuka se siellä. No ei se herras lätän. Onko se ruotsi jotakin hyvää tuota? Tässä tuli Tukholmassa pikku stoppi tosissaan ennen kuin määrän päätä ja huulet saatiin tötterölle. Nyt täytyy sanoa, että on sairaan siistiä. Täältä koneesta saa ilmaa. Siis ei helvetti. Pikkusen tää trooppinen ilmasto täällä Dohassa jo alkaa heti suomalaisten mistä paitaa. On kyllä yhtään menoa. Täällä Dohassa kaikki maksaa ihan vesi on 2,5 euroa. Kahvi 4 euroa. Kaikki on vaan ihan törkeen kallista. No. Tulipa tähän aamiaiselle kuitenkin. Pitkä kahvi, tällainen ja vesi. Lento oli ihan sikasiisti. Sitten katsoo leffoja ja yhtäkkiä tarjoillaan lämmin ruokakin. Ja tarjoillaan jatkuvasti juotavaa. Ja sitten oli vilttiä, tyynyä ja hammasharjakin löytyy matkan paketiossa. Kaikenlaista. Kaikkea sitä ihminen näkee joutuukin, mutta...